Mimi, Mimi, Fia. Tässä on Lyyti, Käpy, Mimi ja Fia. Ja itse olen kasvattanut kokkerspaneeleita 15 vuotta. Pennulle tosi tärkeää on laadukas penturuoka, joka on suunniteltu sille sen pennun kasvulle ja kehitykselle. Pennulle kannattaa syöttää laadukasta kuivaruokaa, laadukasta pentumärkäruokaa ja pakasteruokaa ihan sellaisenaan. Tai sitten esimerkiksi iltavillien rauhoittajaksi on tosi hyviä meidän likitmätit ja nuuskumatot, joihin voi sitä ruokaa laittaa.